okei, elämässä on aika paljon kehittyy ja niin edelleen. Aina voi oppia uusia asioita ja niin edelleen. Pääl. Oh my god, se on sen. Valpidikkejä niin edelleen. Pääl. Okei, mitä sain sen, missä uusia ystävä. Wow, hienoa asioita. Aina voi oppia, ei mikä ei koskaan tehnyt. Ja aina voi oppia uusia asioita töissään. Koska en ole tehnyt mitä tehdään, voi joskus siellä saada päivän. Mutta aina voi oppia uusia asioita tekeessä. Heviää. Välillä saa hyviä ruokaa. Jälkäreitä, niin ei syö kuin vaan. Hell yeah, back me. Hell yeah. Elämässä pitää mennä eteenpäin, eikä välittää turhista kommenteista, niin elee pompaa. Okei, ei kannata välittää negatiivisen kommenteista, välittää vaan hyvin kommenteista. Elämäntapaa, eikä välittää ikäisen kommenteista. TikTokissa. Mä välitän vaan hyvin kommenteista, eikä mikään negatiivisia kommenteista. Huono, eikä mitään välittää mitään kiusaamista. Hei, bumau. Hell yeah, back me. Elämä tapaa, yeah. Välillä on negatiivisia viestejä, ei kannata laittaa negatiivisesti. Mutta minä olen aina positiivinen, tykkää auttaa ihmisiä heijää. Nyt Oulun jelpi on ry, virallinen yhdistys ja niin edelleen pumpau. Minä olen jelppari. Okei, minä olen Ouli jelpissä. Ouli jelpi apuri, jelppari, apu, jelppari, ja apu, jelppari, apu, jelppari, apu, jelppari, heviää, apu, jelppari, Ouli jelpissä, apu, jelppari, helppari.